Minun nimeni on Armiga ja toimin tänään ryhmänjohtajana. Ne olemme ryhmä Alfa 2, jonka tehtävänä on toimia joukkueen kärjessä yhdessä ykkösen kanssa. Aloituksella jalkautumme heti siltä ajoneuvosta ja ryhmitymme tuohon TST-ryhmitysjalkmarkkerille tuohon muotoon, mikä tuohon on laitettu. Tuli ykkönen meidän vasemmalla puolella, kolmonen meidän oikealla puolella. Ja ajoneuvo mukana lähdetään sitten siirtymään jalaan tuonne meidän omalle Alfa 2-markkerille, tuonne tavoite ykköselle käskyn saatuamme. Safe Startin raja on tuossa ensimmäisellä ojalla, missä on noin siniset pallerot ja se TST-ryhmitysmerkki. Sitä emme siinä vaiheessa ylitä. Ja siirrymme tuonne seuraavalle ojalle, sen ensimmäisen ojan yli. Otamme sieltä suojaavia asemia tuonne kohtealueen suuntaan ja meidän vaunu parkkeeraa siihen Alfa 2 markkerille ja alkaa vaikuttaa siihen viholliseen, mikäli sitä vihollista vaan siellä nähdään. Ja vaunun, tai itse asiassa koko joukkueen neljän vaunun tuossa tuen alla. Varsinainen briefi aika päättynyt, 2 minuuttia ryhmäbriefiä aikaa. Sitten edetään lähdetään sitten meidän ryhmä ykkösen perässä siten, että ykkönen menee kärjessä tuon X-ray-alueen halki tuonne tavoite kakkoselle ja me tullaan siellä perässä sitten. Mikäli ykkönen tuhoutuu, niin me tullaan ykkösen läpi ja otetaan se kärki sitten haltuun. Ja vaunut etenee siellä sitten vähän kerrassaan eteenpäin sitä mukaan, kun JV tuota X-ray-aluetta saa putsattua. Ja tarjoavat sitä tulitukea tuonne tuota kohteen suuntaan. Ja siinä vaiheessa, kun ollaan siellä tavoite kakkosella, niin sitten lähdetään siirtämään sitä muuta joukkuetta asemiin ja sen jälkeen pusketaan sitten tuohon seuraavaan metsikköön tuon aukean länsi- aukean etelämarkkereiden väliltä tuota tieuraa pitkin ja otetaan koko joukkueella toi Zulu 3, Zulu 6, Zulu 7 haltuun ja valmistaudutaan sieltä sitten hyökkäämään sinne tuota kohdealueelle. Eli jalkaväkiosasto toimii koko tehtävän ajan jalkautettuna, ajoneuvo ainoastaan tukee. Onko kysyttävää ryhmän tai joukkueen taistelusuunnitelmasta? Muita kommentteja tai huomioita? Yksinkertainen kysymys, onko meillä omaa toimintaa ollenkaan tien pohjoispuolella? Ei pitäisi olla. Eli koko joukkue yritetään uittaa kohdealueelle tuon X-ray- ja Zulu-alueiden kautta. Näilläpä sitten mennä. Pensa-asemalla sitten linnoitettuja asemia briefin perusteella. Valmistaudutaan siihen, että se vihollinen on siellä tiukassa. Tarvitaan sitä vaunujen tulitukea, että saadaan niitä sieltä kaivettua. Ja yleisenä huomiona kautta muistutuksena, varsinkin tällaisessa tehtävässä, missä aukeata aluetta on hirveästi, niin älkää oletteko näkevänne vihollista, vaan siinä vaiheessa, kun tulee tulikomentoja, että ampukaa sinne ja sinne suuntaan, niin alatte vaan räiskiä. Ryhmäbriefi aika päättynyt. Admin, laitatko tehtävän tulin? Tärkeintä on pitää se vihollinen matalana, ei osua sitä. Pyrane ylko. Ja mikä kanava sun? Niin, oikee kanava. Kakkonen. Sitä vaan pitää tuolta itseä, kun mikä yksi. Sä otitkin sen jo. Ylko. Ryhmä
tossa niin sinne aloitusasemaan. Mikäs aseistus teillä olikaan heliksi? Sä oot granadieri. Juu, mennään granadieri. Ortsi on jiffemies vissiin. Joo. No niin, nyt on oikea kanava, eli kakkonen. Lähdetään suoraan westiin tästä siirtymään JV-voimin. Sininen avooriviin RJ:n vasemmalle puolelle, punainen avooriviin RJ:n oikealle puolelle. Sitten vaan eteenpäin Mars. Vaunu perässä. Onko turha poro kuulolla? YK. YK OK. Punainen kysyy, onko meillä vastassa jotain ajoneuvoja. Ei tarkkaa tietoa. Turaproveri jää itse siniseen partioon. Tartaan siihen metikkään sen ykkösen tuota oikealle puolelle. Pysäytään tähän ojanlaita. Otetaan nää puut tästä vaikka. Armeija on. Jes, lähdetään toiselle puolelle ojaa. Vaunukin voi mennä eteenpäin sen ojan yli. Teillä näytti olevan aika hyvä linja, että teidän ei pitäisi, jos ajatte suoraan eteenpäin, niin törmätä just siinä mihinkään heti. Ojan jälkeen seis, siihen puurojaan taas.
partiojohtajillakaan kiikaret? Ei oo. Punaisella negatiivi. Joo, ei oo RJ-tasollakaan kiikaret. Ei sitten vaan nähdä mitään. Olisiko meidän vaunuja yli? Joo, ollaan täällä ihan sähkötolpaa on melkein vieressä, mikä tässä on toi. Joo, otetaan tossa. Otetaan mihinkä meistä? Teistä saa alttiin 50. Sulla on hyvä paikka. Punainen on vaunun oikealla puolella. Epäselvää tässä vaiheessa, oliko vahinkolaukaus vai kontakti. Radio hiljainen. Vahvistettu vahinkolaukaus. Punainen sai. Vaunukin saa, vaikka ei kuulu koko laukausta. Nortista jostakin. Siellä kymppi ilmeisesti heittelee savua. Hyviä. Ykkönen ylittää, me suojataan westiin, eli katsotaan vaan sinne westin suuntaan. Punainen sää. Jos sitä ykköstä oikeesti aletaan ampua, niin siinä vaiheessa niinku suppressoidaan vaan kurku auki tonne westiin. Ja itse asiassa pikkasen northwestiin, koska se muuten ammutaan näköjään ykköstä päähän. Ne on tossa aukella. Punainen tähystys northwest. Taas kuuluu laukaisesta. Mitä mä oon sitten pistää niitä moottoreita hetkeksi pois, kuulisit? Älkää sammuttako, kun lähdetään eteenpäin. Suoraan westiin liikkeelle. Punainen liikku.
suoraan siinä tuota paksummassa westin metikössä, niin otetaan me siinä paksumman suoraan westissä olevan metikan tuota oikealla puolella on semmoset kolme puuta, niin otetaan niitä kolme puun luoksi asemin. Räjähdys northeast, ojan northeast puolella 200 metriä. Siellä joku vaunu tuhoutunut, kolmosen vaunu, ei tiedä vielä mihin. Tää JV siitä ojaa yli, vaunu suojaa siihen puille. Epäillään, että ne on miinottanut ton. Mihin se on räjähtänyt se vaan? Se on mutta kai se vaan on moottori. Ota heliksi vaan tuolta asemat ja täystä enemmän northwestiä. Tuun tähän teidän väliin. Onks tää nyt tuo E7 tasavaino? Ei ole E7, kun tää on toi Delta 2 eteläpuolella oleva Alpha 2 markkeri. Luultavasti pikkasen itäisessä siitä sinne Southiin päin. Ei me tyttää tuu miina, kun ei pitäis olla tää pääkallon itäpuolella vihollisen toimintaa. Arma saattaa joskus yllättää. Hashtag vain arma juttu. Jes, lähdetään tuon ykkösen perään, eli vaunu jää tähän suojaamaan ja myös siirrytään tuonne Southiin, mennään tuon ykkösen perässä tuota metsäsarketta pitkin. Eli siirtymä Southiin metsäsarketta pitkin ykkösen perässä eteenpäin, sininen kärki. Punainen perässä. Ja vaunu jaetaan. Nortissa kontakti, ei punaisen. Joo, Northwestissa on. Northeast. Täällä voimallinen. Kolmonen on kontaktissa. Jatketaan eteenpäin. Kuka sinne harjoittaa taakse pikkasen suojaa? Se on kyllä tuon Northeast. Joo, siellä on kolmonen kontaktissa. Me jatketaan liikettä kohde alueisuutta. Tää punainen taimaa se tuolle
joku nää puut. Northwest, ja se hoitaa se sun kontakti siinä suoraan edessä ja suorataan vetoa Northwest Northiin, että sieltä ei tule ylläret. Sitten katseet. Punainen tähystys North North East. Ykkönen lähtee kulma siirtyy nortti. Vihollinen ottaa irti, lähdetään mökiin jatkaa liikettä westi. Jep. Punainen liikkuu. Onko täällä vielä visuaalisia ykkösen? Meidän vaunu tullut jo yli tässä vaiheessa sitä ojasta. Ollaan ja tultiin vähän eteenpäinkin, ollaan todennäköisesti jossain Eko 4 paikkeilla. Oma arvio. Joo, kuitti. Taistelijoita tuossa Northwestissä nyt. Lähdetään vaan siirtyä tuonne Northwestiin päin. Hyvä moto on avarivissa vaan siihen suuntaan. Varokaa sitä skylinea, mistä siellä sinin. Saatko sä se tietoa, missä se ykkönen menee? Että onko se noussut tuonne korkealle penkaaliin jo? En ole ihan varma, mutta ne tulee tille eteenpäin. Sulla on ykkössä vihollisen sinkopartio, meidän Northwest. Pysykää siellä metiikassa suojassa, nyt ei haluta tulla nähdyksi.
Restissä on lähellä ammuto. Tähän asemiin. Punainen puihin. Tulkaa helvetti sen vaunun läheltä, se räjähtää ensimmäisenä. Meidän oma vaunu voisi ottaa eteenpäin tosiaan sinne jonnekin, ainakin nyt siihen Ekko neloselle. Me ollaan varmaan nyt X-Ray ykkösessä metikössä tän ruukan kanssa. Punainen tähystys Nord no, ja Destin-sektor. Mä näen seisonkin tästä melkeinpä. Me ollaan niin lähellä, että me ei olla aika edessä. Kyselemässä ne on tässä ihan meidän edessä, Northwestissä. Sieltä tulee nyt ykkösen taistelijoita meitä kohti irti. Pysy kauan maissa ja liikkumattomana nyt, kun halutaan mahdollisimman näkymättömiä olla. Ykkönen lähti itään jostain syystä. Ykkönen aikoo vyöryttää sitä Eko 1 ojaa pitkin tuota sitä vihollisen asemaa kohti, koska tuo meidän tavoite 2 on tosi aukealla. Ne yrittää ottaa asemat siinä, niin me suojataan tää North-Northwest suunta. Se hyvinkin se harjanteen toisella puolella siellä meidän Northwestissä voi olla sitten vihollista, että toiminta sen mukaan. Oletettavasti tuli vapaa tonne. Kyllä, mikäli siellä näkyy, niin voitte ampua. Noobi kysymys, mutta onko näissä nyt Tracerit ollenkaan seassa, ei tajua olla. AKMS. Todennäköisesti pelkästään KK:ssa on. Siellä on liikettä suunnassa North-Northwest, kompassi suuntama 20. Joukko-osasto liikkuu vasemmalle harjoitteen takana. Punainen tähystys Northiin. Punainen näkee liikettä, liikkuu Eastistä Westiin. Arvioisin 200-300 metriä. Enemmänkin ehkä 300 metriä. Joo, sulu 1, sulu 3 välissä avattu vihollisen raskaita vehkeitä. Siellä on sitä vihollista, mistä Nordin käytännössä. Ja sulu 7 myöskin sitä vihollista, minne äsken ammuttiin. Sumut ihenevä. Joo.
mikä tästä oli täysin bensa-asemalla pääkohteessa. Ryömiin sillä nyt sitä sulua 7 kohti. Mikä meidän sijainti tällä hetkellä on? X-ray 1 hyvin tarkasti. Eli se 1 on meistä käytännössä suoraan norttiin, pikkasen northeasti. Kyllä pitää tietoa, että onko suunnitelmat, että me siirretään tuohon tielle ja sieltä hyökätään vai? Ja kun mä en tiedä mitä ton tien northwestin puolella on, niin mieluummin en ylittäisi sitä tietä, vaan puskisin tuonne metsäsarkkeelle asti ennen kuin mennään yli sit. Joo, se on tasan tarkkaan varma, että suoraan pohjassa tässä vihollinen on kaivautunut maihin. Sieltä tulee kyllä lujaa, jos me tuosta yritetään yli tai tästä. Punaisella liikettä nortissa kukkulalla. Kyllä 200 metrin päässä sitä suluu se eiskasta ilmeisesti suoraan etelään. Mikä mahtaa sulla etäisyys tuohon? Suora pohjainen. Mikä tuo on? Tielle on tästä semmoset 300-400 metriä. Ajoneuvo. Täytyy olla meidän vihollisella, ei varmaan ollut ajoneuvo.
ja SMF-flottikset jollessa paikassa, että pystytte suolaa sitä rinnettä nyt sitten, jos sille tulee kontakti. Negatiivin mä just ajattelin, että me otetaan sinne 287 kukkulan päälle. Tai tästä näin meidän asemista tultais sinne vestiin. Puhutti tälle. Northeastissa oma ryhmä nousee Northwestiin. 300 metriä. Joo, me saatiin käsky ylittää se tie. Sininen ensin yli. Punainen suojaa. Luultavasti kontaktia. Puihin tulee ainakin luoteja. Ja... meillä on ykkösen konkkari tässä tietyllä. Heitetään savua siihen tielle. Käsky pomppu. Eikö sulla kai ole savuja? Sitten vaan tie yli. Punainen ylittää. Miksu haavoittunut paikkaan? Ampuu northeastista jostain. Pääset siihen vaunun tasolle, että siinä on tota monttu, mihin saa suojaa. Lappuppa konekiväri asemaa tähän. Joo, tulos. Pikkasen vielä tosta otetaan tohon kummulle. No länsi on puhas. Mä tuun takas. Aukea länsi puhas. Joo, kyllä. Harjanteen länsipuolen puhas. Eli tolmia menossa siihen sähkötolpalle. Mua ammutaan jostain sininen. East North Eastista. Taas mä oon haavoittunut. Elikö sininen savusto on? Meni. Tuu pohjoiseen turha poromolla siitä. Seuraavalla harjanteella siinä pusikossa. Varmaan juoksette just oman vaunun takkoon, pari äijää. Miks sä ei alka paskana? Jos kummalla partiolla se haavoittunut? Punaisella. Punaisen partiojohtaja. Eli RPG-mies. Missä meillä on lämäri? Punainen sai. Siinä on joukkueen lämäri ja siinä punaisen asemassa tulee. Lumpa jäsi tähän harjanteelle. Jäädä alka paskana. Tuossa on kivi niin jäsi siihen konekiväri. Mä juoksen sen kautta. Sydän jytisee. Tähän. Sä vedit sää morkkuun. Joo. Pistäis vähän epiini.
vaan sitä savua kohti eteenpäin. Tuntuu hyvältä. On tässä sininen kivääri myös tässä kukkulan päällä. Misähän mua ryhmä? Painat artistiin. Puihiasti vai? Artistissa on savua, niin siitä savusta vaan eteenpäin seuraavalla harjantelle. Vaan suojaa. Joo. Punainen liikuntakin sinne. Siinä on se sähkötolppa, niin siihen. No niin, löytyy. Tuolla on artisti somia jo. Sähkötolppa on kolmonen. Missä se sininen menee? Sitten tämä alue siinä tapauksessa selvä, punainenkin vaan eteenpäin rymittäytetään siinä vihreän savun tasalla suunnille ja siitä northeastiin. Savun jälkeen on okay. Kuulostais KK:ta suunnassa northeastiin. Joo, otat tästä. Tästä päältä sitten seuraavaksi. Punainen liikkuu nyt northeastiin. Otetaan punainen seis tähän puskille. Joo, nyt on taas ryhmä kasassa. Omat on tossa käytännössä nyt meidän suoraan Eastissä tossa metiikössä. Mennään siihen Nordin pöpelikkön. Vaunulla on ihan sen telttaleiri piikillä. Uitti, jos näkyy liikettä, niin suolla. Uitti, nähdään myös bensiksen katos. Uitti ja Whisperit päälle voi tulla lähikontakti. Sininen, katso katoin northwest, punainen northeast. Punainen saa. Punaisella vedetään vähän staminaa tässä kanssa. Laukauksia. Se on takuu varmasti vihollista. Pyydettiin vaan noilta tuli tukea sinne Pensikselle, eli ampukaan ne kaikkia mahdollisia taloja. Joo, mä kattelin sama. Joo. Mä tiedän näkömään arhoja, mutta ihan kuin tuolta northwestin suunnasta. Yrittäisikö ne koukkuu, saatana? Hyvin voi olla. Saatteko sinne?
lataa. Bensa-asemalle losauttaa RPG:t. Siinä varmaan on ammuttu jo sen verran monta RPG:tä, että eikä oo uusille. Mä mielelläni lopettais tehtävää ilman, että olisin ampunut yhtäkään RPG:tä. Ja mä uskon, että sen bensikselle varmaan voi vielä ampua, ei sitä oskaan tullut kieltoa vielä, ettei sinne ois saanut. Mä voin kysyä pitkässä. Bensakatokseen north-east puolelta ammutaan. Joo, sinä suunta 80. Joo, Zulun kasilla on tuota omia. Eli mikä Foxtrot 8 on, missä näette ammutaan? Arvio Foxtrot 6 northwest 150. Tää on oikeastaan westin 100 metriä. Foxtrot 6, west 100 metriä. Siellä on vihollista vai? Sieltä vastattiin meidän omaan tuleen. Tracerit näkyy molempiin suuntiin. Suunnassa 85, mikähän tuo mahtoi olla? Joku on vähän raskaampi pyssy. Huolto asemalla vasemmalla puolella, 50 metriä. Puiden takana. Joo, siellä tien nortti puolella ja nortti-iisti puolella on tosiaan jotain, että sinne saatte vaikuttaa, jos jotakin näette. Voitaisiin tässä mekin niin yrittää puskea tuota, vaikka tätä Foxtrot 2 kohti nortti-iistiä ja ottaa se vihollinen kyljestä päin. Lähdetään toteuttaa. Sinisellä ei ilmeisesti edelleenkään liikettä. Ei. Kuitti. Eli nortti-iist suuntaan 40 marsia mars. Punainen sai. Mistä partiosta? Sinisestä katsottuna vai? Sinisestä, joo. Ihan täältä vasemmasta laajasta. Siellä on vihallisen raskas KK, joka on ilmoittanut. Noniin, RPG-hommia. Lukas näyttää. Ollaan tiellä, sininen tiellä. Tiestä vaan yli. Punainen yli. Havaintoa, mutta siellä niitä on. Joo, A2 suora east. Otetaan siihen metikkaan asemi. Käännetään palettia suuntaan east. Sininen suoja, jatkaa north east. Joo, näköjään suojaa nyt. Kerätään
jos näette mihinkä vaunulla on muut heisteriä nyt siellä näkyy vihollista, eli vaunusta aika lailla suora iisti, etäisyys 300. Tuolla kaukana puitteessa omassa. Nyt punaisella vielä stamina. Punaisella aukko. Punainen jatkaa northeasti, sininen piettää tätä suoja-asemaa tässä. Northeastiin puurojaa pitkin. Yritetään vieläkin pitämällä saa se koukku. Kuuluu suunnassa 111 sinisestä. Tässä on noitten tapuitten tapu aika lähellä siitä. Punainen on edelleen about 150 metriä. Viholliset ampuu meistä southiin. Tai siis meistä southiin katsottuna, niin vihollinen on about siellä, sieltä ampuvat. Kuit, eastiin vaan ylitetään. Mennään sitten toiseen vihollisen. Punainen, mennään nyt telaketjuun, lähdetään sitten tähän southiin.